Joo, moikka taas. Mä oon vähän kipeä. Joten mä ajattelin kun mä oon nähnyt nyt YouTubessa, että kaikki tekee näitä vitsin Lego Fortnite. Tuolla näkyy Lego Fortnite. Niin. Mä ajattelin tehdä, että täällä on... Mennään tänne. Nev slot select. Mikä maa? Tällainen. Näyttää ihan mun Joku tää näyttää ihan mun kotipaikalta. No ei. En missään. Mä asun enemmänkin jossain läävässä. Siis mun huone on täys läävä. Siis minun oma huoneeni. Mutta... Niin. On monta. Siis onks tää kestänyt minuutin jo? Ihan sama. Kommentoikaa tuohon alle, että mikä on teidän lempi YouTubettaja. Tai mun pitää aikaa pistää kommentit päälle, mutta kommentoikaa mikä on teidän lempi YouTubettaja. Jos on, siis, mä tiedän oikein vastauksen teidän lempi YouTubettajan. Fortnite Jonne. Mikä? Hää? Voinko mä tanssia? Kato, mä voin tanssia! Bomberi! Eiku... Ihan sama, en mä jaksa suomenta. Bye! Mitäs mä hakkaan sut? Tuu tänne nakkikioskille vaan, Anteeksi, missä mä olen? Collect wood. Kuusta. 3 puuta, nois. Miks toi vitsi bomberi seuraamaan? Mikä goblinimaja tuolla on? Collect wood taas. Siis mitä mä oon nyt nähnyt, niin tässä siis vissiin pitää vähän niinku tällainen marjoja kerätä ja hakata puuta. Ui jumala. Siis tää onkin Minecrafti. Siis kattokaa paljon mun videoita jos haluatte. Mikä taija? Tyhmärkki! Mä melkein kuolin tolle! Niin kommentoikaa. Tai niinku kattokaa tosi monta kertaa näitä mun videoita. Niin, silleen tosi paljon niinku kattokaa mun videoita. Niin mä saan rahaa. Ja mä pystyn ostamaan sitten Minecraftia. Niin sitten te saatte Minecraft-videoita. Siis mä oon niinku aivan konkari Minecraftissa. Siis mulla on niinku Minecraft, mut niinku... Tyhmä susi! Toi vetää ihan hullusti! Hullu! Tyhmä susi. Joo, sori jos huusin. Vitsit mä säikähin noit sutta siis. Pistää tohon tollanen. Wolf Cloud, eli maitoa. Toivon ettei se susi päässyt. Mä tuun tappuun. Siis tää on lapsiystävällinen video siis. Mä en tapa ketään, enkä mä hakkaa ketään, siis tää on lapsiystävällinen kanava ja video. Kaikki mun videot on tehty lapsille, niin näissä ei saa puhua mitään rumia. Susi! Mitä toi susi tekee? Jos mä kerään tästä tallasta. Goblin Maja on nyt mun uusi talo. Goblin Maja. Onks mulla hieno Goblin Maja? Mun kyllä pitää vähän rakentaa täällä. Mitä mä pystyn rakentamaan? En mä tollasta.
toi susi pääsee mun kämppään. Mistä mä saan puuta? Tämähän on joku pelottava peli. Apua! Mä toivon, ettei tää lähde mun kimppuun. Tai niin. Mä toivon, ettei se on mun kimppuun. Mulla on... Tuolla alla oli hämähäkki. Spider, mother... Tutke! Juokse! Älä nyt puiltaa! Tutke! Siis tää on maailman pelottavin peli. Kuka nyt tätä uskaltaa? Onks mulla nää yhtään? Mulla ei oo puuta. Yksi puu. Tabi. Noin, siis mä haluan jostain jonkun... Mä haluan ottaa siis... start build. Tohon, enempää mulla ei oo. Siis sori, mulla on vaan niinku nälkä, sori siis. Mikä pet? Täällä on tää susi, mun on pakko jossain vaiheessa. Siis ihan sama, mä tapaan, ei kun hakkaan tän talon. Ja siitä tukipuut pois. Susi, voiko olla hiljaa? Ai, tää on pelottavaa täällä olla. Siis onneksi tuossa toi tuli, se ei pääse tähän. Siis oikeesti susi, tuuppa lähelle, hä? Häh? No nyt pitää syödä. Nami. Nyt on hyvää ruokaa, häh? Mitäs tänne tulit? Siis... Tuu tänne, häh? Yksi! Onks sulla paremmat forttitaidot kuin mulla? Mä sain tapettua suden! Tämähän oli hieno työ! Siis, onks mun pakko rakentaa? Mitä jos mä en halua rakentaa? Oho, mikä tää on? Exit. Puska! Täällä sataa. Ei, täällä sataa. Miksi täällä pitää sataa? Hei bro! Kerro mulle, why? Tell me why. Okei, tähän tarvitsee siis puuta. Yksi puu, mitä nää on? Vines. Goblin Maja 2.0. Siis mikä oli teidän lempilelu pienenä? Tai niinku mikä on teidän lempi sellainen lelu nykyään? Tai no niin, leikittekö te enää? Tehän ootte jo isoja, niin ette te muuten varmaan leiki. Mä oon aika varma. Ootte jo isoja.
Mutta mun videot on tehty lapsille, että miten te voitte olla pieni. Sitten ei ole pakko olla pieniä lapsia. Siis en mä mikään Simo Siili kuitenkaan ole, mutta siis niin, että... Minä en ole Simo Siili! Simo Siili! En ole! Minä laulan vain Simo Siili. Tällä on hieno saatana. Muistakaa käydä säännöllisesti ulkona ja muistakaa syödä viinimarjoja kesällä ja leikkikää vielä. Leikkiminen on kivaa varmaan. Kyllä ainakin mun mielestä oli. En mä oikeastaan enää kun mä vaan pelaan. Näittekö te? Kattokaa mä heitin voltin täältä. Kattokaa näin vaan. Voltti ländi, nois. Pystyköhän mä nyt tehdä se crafting table? Vai mikä se crafting table? Sitten on aika siisti. Pysty vielä. Padam pam pam pada pam padam pam pam pada para. Aina ja sitten ja täältä katto. Ja sitten vielä noin. Bed pitää tehdä. Siis mä haluan, siis näin. Nyt mä oon tehnyt tonne, sitten mä voin hakkaa. Näin. Tää talo kaatus mun päälle. Nyt sit mä säikähin. You are cold. Mitä jos mulla ei oo kylmä? Kuinka moni ihminen hakkaa oman talonsa? Ei varmaan hirveän moni. Täällä on vissiin vähän kylmä. Sisään, mitäs mulla nyt on? Puuta mulla ainakin on. Sitten crafting bench. Noin. Juu, käy tuossa. No niin, hyvä. Forestaksen. Craft. F. Siis kommentoikaa, että ootteko te pelannut tätä. Kommentoikaa, että mikä teidän forttinimi on. Craft pickaxe. Siis tää on vissiin aika hyvä. Tää on kyllä aika hyvä silleen, että tää on ihan kiva niinku silleen, että joo, sika chuka wappa kamasal atsiko chippi chili ifoke dadan chili uutista mun jenu ikote dadan chili Sori, mä oon vähän kipeä nyt. Mikä on teidän lempibiisi? Kommentoikaa sitten kun mä laitan kommentit päällä. Mä en kyllä tiedä mistä ne saa. Apua. No, tää alkaa olla jo aika pitkä video, joten se on sitten hyvästi näin. Ja elikkä moi. Moikka.